Jukka Peltola, ei meistä taas helpoksi tehty, mutta voitto on voitto. No joo, pisteet on pisteet, että vaikea oli tänään vähän ilta, mutta kammettiin. Niin, ensimmäinen erä oli hyvä meiltä, sen jälkeen oltiin 35 minuuttia aivan mankelissa, sitten saatiin taas vähän humpajuonestakin ja lopulta pilkulta voitto, niin tiedän, että tosi vaikea analysoida peliä näin heti kun matsi on päättynyt, mutta käydetään näinpä, että mitä hyvää tuosta voi hakea, että vaikka kaveri vei peliä mielinmäärin, niin silti kerran vaan soi omissa, että ainakin puolustuspeli toimi. No joo, kyllä niin sanotaan nyt näin, että ehkä semmoinen kärsivällisyys, että vaikka se tuntuu, että menee vähän kaikki päin honkia yhtäkkiä, niin sitten pystyttiin vielä kolmanteen erään vähän kääntämään sitä tahtia ja alivoimapelaamisella sitten pelattiin taas niin kuin niiden paikat tyhjäksi, että ei annettu mitään. Ja uskottiin siihen, että jossain vaiheessa se tulee ja olisihan siinä varsinaisella peliajallakin ollut jo lopussa se ylivoima, meikäläiselläkin oli hyvä paikka, mutta oli pölyä sen verran kiekon päällä, että otin ne pois siitä. Mutta tosiaan vasta rankkareissa sitten. Millaiset kiitokset on tänään joukkueelta luvassa Karhuselle? Pelastaa aika huikean matsi. Hieno pelin pelasi jo Karhu ja sai huudattaa porukan kyllä pelin jälkeen kopissa. Että hyviä otteita. Itse ratkoit sitten rankkareita tämän pelin tutuksi tulleella chippinostolla, joka onnistuessa on aika nöyrä, niin kerro vähän siitä. No joo, tuntuu, että viime aikoina ei ole ihan mennyt halutulla tavalla itsellä ne rankkarit. Ja niin onneksi sain nyt on onnistumisen tuohon ja se tuli sitten vielä hyvään paikkaan, että Karhu nappasi tuon viimeisen kiinni, niin saatiin noin pisteet. Eipä siinä muut, tärkeä piste. Heti huomenna sitten pelataan Porissa toinen osaottelu, niin tässä alkaa olla vähän playoff-meininkiä. Mä vähän luulen, että kun Isomäkeen mennään tämmöinen tiukka tappio Ässille, niin se alkaa olla aika ärsytetty joukkue huomiselle. Joo, kyllä varmasti. Että uskon, että kaverit yrittää tulla päälle alkuun. Ja tänään ollaan vähän fiksumpia tuosta toisesta, tai ollaan fiksumpia huomenna siitä tämän päivän toisesta erästä, että ei koeta kiekotella ihan niin paljon siinä omassa päässä. Vähän chippiä pihalle ja sitten mennään jahtaa niiden pakki. Niin mitä muuta pitää pystyä eritoten parantamaan huomiselle? Se on selvä, että tämä ei riitä huomenna. No ei, no nimenomaan se, että päästään omista lähtee vähän helpommin, ettei tehdä itselle sitä niin kauhean vaikeaksi. Päästään vähän luistelemaan ja kamppailemaan, kun se peli on siellä meidän silmien edessä eikä takana. Kiitos Uki ja kohti huomista. Kiitos.